Mallistomme talomallit ovat vain pieni otos tuhansien toimittamiemme hirsitalojen joukosta. Toivomme, että ne luovat sinulle mielikuvia ja herättävät ajatuksia, millainen oma unelmakotisi on. Unelmakotisi toteuttamiseen voidaan lähteä myös täysin puhtaalta pöydältä hyödyntäen Finlamellin kokeneita arkkitehtejä ja suunnittelijoita. Tiiviin yhteistyön tuloksena unelmissa siintävä hirsikoti tai vapaa-ajan asunto hahmottuu todellisuudeksi. Lopputuloksena on persoonallinen ja toimiva suunnitelma, joka vastaa juuri sinun perheesi tarpeita ja mieltymyksiä. Nykyajan lamellihirsitalo antaa mahdollisuuden modernin arkkitehtuurin huikeisiin taidonnäytteisiin. Kodikas maalaismaisemaan istuva omakotitalo tai moderni kaupunkikoti, meillä on asiantuntemusta ja kokemusta auttaa sinua toteuttamaan tarpeisiisi parhaiten sopiva hirsitalo. Terveellisyytensä ja ekologisuutensa ansiosta hirsi on valittu rakennusmateriaaliksi yhä enemmän myös julkisessa rakentamisessa. Tästä yhtenä hienona esimerkkinä on Finlamellin vuonna 2013 toimittama noin 1200 neliöinen Pappilantien päiväkoti Haapavedelle. Finlamelli on myös kansainvälisesti arvostettu yhteistyökumppani. Tehtaamme ja kansainvälisten kauppakumppaneidemme yhteistyöllä saavutetaan paras kokonaisratkaisu, jolloin alueen rakennuskulttuurin tuntemus yhdistyy vahvaan tietotaitoon nykyaikaisesta lamellihirsirakentamisesta. Yksilölliset kohteet vaativat niin suunnittelulta kuin tuotannolta joustavuutta. Osaaminen syntyy ainoastaan kokemuksesta ja riittävistä resursseista. Toimialan paras teknologia onkin ylpeyden aiheemme. Finlamellille on myönnetty eurooppalainen tekninen hyväksyntä ETA 12/0353, joka oikeuttaa CE-merkinnän käyttöön hirsitaloissamme. CE-merkintä on eurooppalainen menettely, jolla osoitetaan vertailukelpoisella tavalla tuotteen oleelliset turvallisuus- ja terveysominaisuudet, kuten rakenteen kantavuus ja pitkäaikaiskestävyys. Rakennustuotteiden CE-merkintä tuli Suomessa pakolliseksi heinäkuussa 2013. Suunnitteluosastomme laatii toimitettaviin taloihin kaikki tarvittavat suunnitelmat ammattitaidolla viimeisintä rakennuslainsäädäntöä noudattaen. Finlamelli on oikea valinta, kun vaadit tarpeitasi ja mieltymyksiäsi vastaavia ratkaisuja.